Kerro minulle olympialaisten symboleista maalauksissasi. No, Olympus on Kreikan korkein vuori ja jumalten koti. Olympiatasen on naisen nimi. Tämä oli tavallaan lähtölaukaus niin kuin sille mun tekemiselle, mutta myös sille, että mistä olympialaiset alkoivat tämmöisen mytologian saattelemana satoja vuosia sitten ennen ajanlaskun alkua. Tämä oli kaikki Zeus Jumalan kunniaksi. Olympiatuli sytytetään auringon säteistä Olympialehdossa Kreikassa Heran alttarilla. Ja tuli kuljetetaan soihtuviestinä kisapaikalle. Suomen-Ranskan instituutin teema on olympiakesänä yhdessä. Miten se inspiroi sinua maalauksissasi? Miten se johti tähän kokonaisuuteen? Mun lähtöajatuksenani yhdessä teemaan oli, että mä teen 6 erillisestä isommasta maalauksesta installaation Suomen-Ranskan instituutin seinälle. Ja sitten mä vielä ajattelin tälleen, että se itsessään, kun ne on yhdessä, ne maalaukset installaationa, niin silloin me ollaan myös yhdessä teeman mukaisesti. Sen lisäksi mä halusin, että tehdään ne jotenkin lattiasta kattoon, koska tässä symbolikassa myöskin on mukana Zeus, ja Zeus hallitsee kaikkea korkealla olevaa. Niin mä ajattelin, että on hyvä tehdä ne niissä rajoissa, mitä pystytään, niin katon rajaan asti, mahdollisimman korkealle. Sitten mä halusin nimetä tämän näyttelyn Kaikki maailman värit. Yksin me ollaan aina kuitenkin yhdessä. Ja mä ajattelin, että meidän päivämme, meidän ajattelu ja meidän tunteet, ne on eri värisiä. Mutta ne sekoittuu ja ne liittyy toisiinsa. Olympiarenkaat on myös yhdessä. Tämä olympiasymboli ja niiden värit on sininen, punainen, keltainen, vihreä ja musta, perusvärejä. Ja tämä kaikki valkoisella pohjalla. Elämä ei ole mustavalkoista. Ja se on sylillinen erilaisia värejä ja sen mä halusin tuoda ja tarjota tässä näyttelyissä. Ja perusväreistä voidaan todellakin niin kuin sekoittaa kaikki maailman värit. Kerro, Anna, mitä Pariisi on sinulle? No, mä olen ohikulkija tavallaan Pariisissa. Asun Suomessa ja Roomassa. Pariisi on niitä maailmassa olevia hienoimpia kaupunkeja ja sinne jokainen matka on todellinen matka, koska se on loppumaton joka suuntaan ja löytöjä täynnä ja yllättäviä asioita ja siellä on taideaarteita loputtomasti ja historiaa ja mielikuvitusta. Pariisi on mulle pitkälti myöskin, niin kuin mä katson taiteilijana niin kuin sitä värimaailmaa, ja koska se on tehty kalkkimaalle, niin mä pidän siitä Pariisin värityksestä. Ja mä koen, että se on semmoista kerman väriä tai jossakin osissa vähän maitokahvia, jossakin osissa vähän aprikoosia. Seinä on niin eri värinen, joskus seinä on niin ruskea, mä rakastan seinää. Silloin kun se on oikein niin kuin hehkuvan vihreä. Mulla on esimerkiksi sellainen maalaus kuin smaragdin vihreä seinä. Pariisi on mulle kaupunki, mistä mä oon iloinen, että joka kerta kun sieltä lähtee, niin voi sanoa, että kiitos Pariisi.